Me ollaan tänään keskustelemassa Oulun yliopistolla yhden tyypin kanssa, mikä on yksi fiksumpia suomalaisia, mitä mä oon ikinä tavannut. Tässä äsken meillä oli tämmöiset vaaliständit meneillään ja siellä sitten käytiin keskustelua maahanmuuttoon, erilaisiin taustoihin, vainoamiseen, kansainväliseen suojeluun, turvapaikan hakemiseen, suomalaisten asenteisiin ulkomaalaisia kohta. On jäätävää niin kuin oikeasti mielenkiintoiset keskustelut ja ihan mahtavaa, että oot nyt tässä. Kerrotko ihan lyhyesti jotain sun taustasta ennen kuin mennään oikeasti niihin tosi megaluokan juttuihin? Yes, kiitos tästä tilaisuudesta. Niin, mä oon Odisho Mando. Eli mä oon tullut tänne Suomeen 25.11.1999 vanhempien kanssa YK:n kautta. Ja ollaan ässyräläistaustaisia, ässyräläiskristittyjä Irakista. Ja tultiin Suomeen siitä syystä, tai vanhemmat tuli Suomeen siitä syystä, että Irakissa siihen aikaan oli tosi huono tilanne. Se oli Saddam Husseinin armeijassa ja sitten vielä kun ollaan vähemmistö, kristitty vähemmistö, ässyräläinen vähemmistö, niin ei ollut hyvä tilanne siellä, ja kun isoveli syntyi siellä, niin isä päätti, että ei ole niinku tulevaisuutta siellä. Niin vanhemmat lähti Turkkiin, joutui siellä 3 vuotta odottaa YK:n päätöstä, että minne päästään, kun silloin ei voinut valita, että minne menee. Se on niinku YK, niin vähän niinku päätti, että kenen vuoro ottaa vastaan ulkomailta niinku porukkaa. Niin meille tuli Suomi, ja hän muistaa tiennyt, että missä Suomi on toimittaa, että sieltä tuli ihan yllätyksenä Suomesta, että no okei, että tullaan tänne ja yritetään niinku tehdä parhaamme ja tälleen. Hyvin ollaan päästy tosi niin kuin mukaan ja tämmöiseen yhteiskuntaan, niin kuin Suomen yhteiskuntaan on niin kuin sopeuduttu ja integroiduttu ainakin itse ja myös omat vanhemmat. Joo. No mä siis kun tässä keskustellaan, niin ei susta pysty silleen tunnistamaan, että et olisi suomalainen, koska siis nähä oot ihan suomalainen kieli ja kaikki, niin aivan vimpan päälle. Että sanotko näette 1-vuotiaana? Joo, tai niin kuin tulin tänne, niin mä olin just täyttänyt 1. No niin. Mä olen syntynyt 98 vuonna, niin 99. Sulla varmaan on suomalainen identiteetti ihan täysin. Siis joo. Mutta vähän niin kuin ollut semmoinen ristiriita, että kumpi. Että se just, että niin kuin, mä kumminkin puhun omaa kieltä aramea, mikä on niin kuin muinainen Jeesuksen äidinkieli. Joo. Uskotaan se olle. Niin sitä puhuu ja me kotona ollaan pyritty niin kuin pitämään se kieli elävänä, kun meillä olisi tapahtunut tosi paljon tämmöisiä kansanmurhia ja tämmöisiä, niin me pidetään tärkeänä se, että kumminkin muistetaan se, että mistä tullaan. Mutta myös se, että esimerkiksi Suomi, joka on ottanut meidät niin kuin vastaan ja vähän niin kuin antanut meidät turvaa, niin sitten sekin, että kunnioittaa myös sitä, että, mutta se just, että kun mä oon kasvanut niin kuin normi suomalainen junnu täällä, niin mä en sinänsä näe mitään eroa muhun ja mun kaveri, joka on suomalainen, että samalla tavalla käynyt päiväkodit, koulut, sun muut. Kun suomalaisessa koulussa on opetettu niin tavat ja miten ajatella tälle, että niin samanlaiset arvot mulla on kuin jollakin suomalaisillakin esimerkiksi. Se voi olla vähän niin semmoinen ristiriita, että mä oon niin ottanut molemmista silleen, niin hyvät puolet. Että omasta niin omasta ässyläisestä kulttuurista on ottanut tosi hyvät jutut niin itselle ja sitten myös suomalaisesta kulttuurista ottanut niin hyvät puolet. Mutta sitten välillä on ollut semmoista vähän niin ristiriita, että no okei, että kumman niin kumpi mä oon enemmän. Joo. Se on vähän niin kuin sijaan. No Irakista Suomeen ne tulijat on lähinnä, ne on muslimeja, mutta nämä itse sanoit, että ne on kristitty. Joo. Niin onko kristityllä siis minkälainen asema Irakissa? No siis ainakin mun mielestä ja, niin kuin siellä on tosi huono, että voit kuvitella, että esimerkiksi niin kuin islamistinen maa tai niin kuin islammaa ja sitten siellä on kristiusko, että ollaan me voitu elää siellä, mutta me ei ikinä olla voitu niin kuin sille sanoa omaa mielipide, että meillä on ikinä ollut saatu olla mitenkään niin kuin politiikassa siellä mukana tai sille, että jos ollaan oltu, niin me ei olla saatu tunnustautua niin kuin ässyräläisinä. Että siellä on joko ollut niin kuin etnistä sortamista tai sitten niin kuin enemmän uskonnollista sortamista. Että ennen Husseinin aikaa se oli enemmän sellaista etnistä sortamista, että ei saatu sanoa, että oltiin ässyräläisiä, että piti tunnustautua irakilaisena tai Irakin kristittyinä, mutta eihän se ole oikein. Oothan niin esimerkiksi, onhan joku suomalainenkin saattaa olla kristitty, eihän häntä haluta sanoa esimerkiksi Euroopan kristityksi, että hän ollaan sanonut, että häntä sanotaan suomalaiseksi. Samalla tavalla mekin halutaan, että niin tunnustautua niin ässyräläisenä. Samalla tavalla kurdilainenkin haluaa sanoa, että hän on kurdilainen. Ja arabialainen sanoo, että hän on arabialainen, mutta se oli se just, että se hallitus siihen aikaan niin vatpuolue, että kaikki oli niin irakilaisia, ei saanut sanoa vastaan tai mitään. Ja meillä oli myös semmoisia niin ihmisiä, jotka vastusti sitä, sai vankeutta, kuolemantuomion siitä ja tälle. No se oli aika herättelä. Siis mä oon aika paljon erilaisia juttuja kuullut, mitä kansalaiset tulee kertoa, mutta sulla oli sellainen tarina, niin kuin mikä oikeasti pysäytti, ja se oli, että mitä ihmettä. Siis se liittyi tähän, että oli ollut sotatilanne, ja oli
taistellut kaksi miestä samalla rintamalla toista valtaa vastaan. Mm. Ja jotain oli tapahtunut. Kerrotko tämän jutun? Se oli aivan siis, käsittämätöntä. Joo, niin kuin minulle ymmärtää, siis että miten voi olla mahdollista. En ole ihan varma niin tarinan lähteestä sun muusta, mutta mä oon kuullut sille, että kun Irakissa on tosi paljon etnisiä ryhmiä, niin että siellä on niin kiistoja niitä etnisten ryhmien sisällä. Ja se oli semmoinen juttu, että oli niin Iran-Irak-sota, ja sitten oli niin Assyrialainen sotilas, joka oli niin kuin, rintamalla sotimassa. Sitten se oli kuollut, sitten se oli tuotu niin tutkittavaksi, niin sillä oli niin luodinreijät selässä. Niin hänen äiti sanoi, että on mä nähnyt, että kun sotilas kaatui, niin sillä on niin luodinreikä tässä, että ei, en mä usko, että hän tässä on, että ei usko, että hänen poika olisi lähtenyt karkuun. Ja sitten oli tehty tutkimus, ja sitten se oli tullut, niin kun sitä asiaa oli tutkittu, niin oli tullut esille, että se oli ihan oma sotilas ampunut hänet. Ja se oli siitä syystä, minkä takia? Se oli siitä syystä, että tämä Ashran oli, niin kuin, hän on kristiuskonen, hän ei saisi tappaa esimerkiksi iranilaisia, jotka on islamuskossa. Tietenkin tämä henkilö, joka tämän teki, sitä rankaisti siitä, ja se sai niin kuin, hänet se maksoi siitä, mutta kumminkin ajattelee sille, että jotkut on ajatellut tuolla tavalla, että mieti esimerkiksi, jos minä ja sinä ollaan niin kuin, samassa arveessa, mä niin kuin, puolustan vähän niin kuin sua, ja niin kuin, sun pitää samalla tavalla puolustaa mua, että me ollaan niin kuin, veljiä siinä tilanteessa. Kyllä. Niin, että sä niin kuin, tuut ja ammut esimerkiksi mua selkää tai ammu sua selkää vaan sen takia, että sulla on eri uskonto tai sä kuulut eri etnisen ryhmään, vaikka me ollaan niin kuin, saman lipun alla. Mutta se oli sillä aika herättelevä, että siis kristitty ei sodassa voi tappaa muslimia, että sitten se muslimi tappaa sen kristitty, joka on hänen puolellaan, ja sitten tappaa niitä muslimia, että se oli tämä niinku fundamentaalisuuden taso jotenkin. Joo. Yllätti. Ja, siis, ja ilmeisesti on niin, että tännekin tulleita ihmisiä, niin jotkut on oikeasti aika fundamentalisti, jotka siis on, Irakista on tullut, vai on, onko? On. Siis no, ainakin omasta mielestä tosi paljon tulleita, joilla on fundamentaalisia niinku ajatuksia, ja niinku tietenkin eihän sitä niinku huomaa, ne vaan piilee. Mm. Että tietenkin ihminen, jos sillä on jotakin ajatuksia, niin se pitää ne itsellä. Mutta niin kuin, varsinkin Lähi-idästä, niin sieltä tulee, siis niin kuin mun mielestä sieltä tulee suurin osa, kun tulee, on niin kuin oikeasti hyviä ihmisiä, mutta se on se just se ongelma, että sieltä tulee niin kuin, mukana myös niitä, jotka on semmoisia vähän niin kuin aiheuttaa ongelmia tai sille. Ja sitten kun puhutaan kriittisesti sitä, niin kuin esimerkiksi, että ei saisi ottaa kaikkea tänne vastaan, niin ihmiset vähän niin kuin pahoittaa mieleen siitä. Tai sille, että mun mielestä ei tänne niin kuin oikeasti kannattaisi heti niin kuin ottaa kaikki avoin käsi, että pitäisi vähän niin kuin ottaa ihan rauhassa. Esimerkiksi jos vertaa, niin mitä mun vanhemmat on tullut tänne siihen aikaan, tai mitä maahanmuutto oli silloin, paljon erilaisempaa mitä nyt. Koska varmaan itsekin ehkä tiedätte, että niin esimerkiksi silloin, kun tuli maahanmuuttajia tänne, ei sitä huomattu. Kun 2015 tuli se iso porukka, niin se niin tuli, niin sen huomasi, kun niin paljon ihmisiä tuli kerralla. Mutta kun esimerkiksi YK:n kautta, kun me tultiin, muistan, oliko se joku 10 000, kun otettiin, niin esimerkiksi meillä oli jo valmiiksi laitettu esimerkiksi asunto, jääkaappi sinne ja sänky esimerkiksi. Me tultiin sinne, me mentiin heti asuntoa asumaan ja sitten meillä oli heti, niin kuin, YK oli järjestänyt sen, että niin kuin vanhemmat olisi mennyt niin kuin suomen kielen kurssille ja tälle, että heti pääsee niin kuin mukaan. Mutta kun nämä, jotka oli tullut nyt, että ne oli tullut ilman paperia tänne, se prosessi kestää kauan ennen, niin ne saadaan uudet paperit esimerkiksi. Miksi niin, muuten niillä ei koskaan ole papereita? Tätä mä oon ihmetellyt. En halua myöntää, ketä ne on. Ihan oikeasti. Siis, niin kuin, siis siitäkö se ihan oikeasti siis, on? No, esimerkiksi se, mikä mua ärsytti eniten, oli se just, että kun esimerkiksi jos sulla on passi mukana, niin sinut voi jäljittää tietää, että mistä nämä on tullut. Sehän se oli, että Irakin valtio pisti kaikkien henkilöiden nimet, niin kuin, että nämä henkilöt pitäisi esimerkiksi palauttaa takaisin. Niin se mua ärsytti, että kun kaikki, jotka tuli, ja silloin kun ISIS tuli, niin sehän tuli niin kuin Mosulialueelle. Ja Mosul, niin kuin, se on suurin osa siellä on assyrialaisia. Niin 90% on kristittyjä siellä. Niin ei yhtään kristittyä niin tullut tänne tai muihin maihin. Ja suuri osa, joka tuli tänne irakilaisista, ne väitti olevan Mosulista. Ja tietenkin ne nakkaa passit pois, että ne voi todistaa, että mistä ne on tullut. Että ne sanoo, että joo, että se on mennyt hukkaan vaikka matkalla. Tai tälleen. Mutta että sormia oli, etteikö niillä pysty? No sekin, että ne jotkut poltti niitä tai ei halunnut, jotenkin väisteli. Nehän esimerkiksi, sehän oli semmoinen sääntö, että se maa, se ensimmäinen turvallinen maa, mihin sä meet, niin sun pitää niinku sieltä hakea sitä turvapaikkaa. Joo, tämä Dublin-sopimus. Niin, siis sekin mua ärsyttää, että minkälaista niinku valinnanvaraa heillä on ollut, että kuinka paljon heillä on ollut rahaa ja tälle, että ne on selvinnyt Suomeen asti, että ne on mennyt niinku Saksan kautta ja monen muun maan kautta, että ne on tullut Suomeen, että ne on nimenomaan just halunnut Suomeen, ei ne välttämättä niinku sitä turvapaikkaa halunnut, on halunnut jotenkin jostain muusta syystä Suomeen. Että silloin kun me tultiin, meillä ei ollut niin sitä valinnanvaraa, että meidät laitettiin sinne, siihen maahan, mikä otti meidät vastaan. No miltä se tuntuu susta, että niin kuin saman maan miehenä sitten näet tulee, valehtelee paikan,
ja muuta, ja sitten vielä hukkaa paperinsa, ja sitten tulee tänne, ja tilanne on niin kuin tämä. Siis mun mielestä se on tosi epäreilu, että miettii, koska ensinnäkin se antaa väärän kuvan ulkomaalaisista, tai niin kuin ulkomaalaisista taustaisista, itse en niin pidä itseäni ulkomaalaisena. Mutta niin kuin, se antaa väärän kuvan, ja se on tosi epäreilu, koska me oltiin olemaan, tai ne vanhemmat joutuivat olemaan 3 vuotta Turkissa semmoisissa olosuhteissa, missä niin kuin oikeasti kukkaan halusi olla. Mun vanhemmat asuivat kellarissa, joka oli homehtunut, ja se oli myös sille, että isä kävi töissä ja se joutui aina juoksemaan niin kuin esimerkiksi kotiin ja siitä syystä, että jos esimerkiksi Turkin poliisi näki irakilaisen pakolaisen, niin se vaati siltä rahaa tai muuten uhkasi sille, että lähdettiin takaisin Irakiin. Jaa. Niin semmoisia juttuja isä on kokenut. Ja nämä ihmiset tietenkin nekin on kokenut aika paljon, että ne on joutunut vaikka esimerkiksi yli vesien tulla tänne. Mutta sekin mietti, että niillä on pitänyt olla tosi paljon rahaa, koska ne on salakuljetuksen kautta tullut tänne. Mm. Ja salakuljetusta ei kyllä kukaan niin kuin laillisesti järjestä. Nimenomaan. Sillä tavalla täytyy olla siinä rikollisliikassa mukaan. Että se laillinen tapa on se oikea tapa tulla tänne. Mm. Ja sulla on paljon enemmän mahdollisuuksia, jos sä tulet sillä laillisella tavalla. Mm. Sulla aukeaa paljon enemmän ovia. Mm. Vähän niin kuin meilläkin oli. Ja sitten se, että ei huomaa, niin monta vuotta ei huomattu. Kyllähän Suomi joka vuosi on, niin kuin, Suomeen joka vuosi on tullut niin kuin pakolaisia. Mutta ei sitä ikinä ole huomattu. Mutta tuo 2015, kun tuli se iso porukka, niin se niin kuin tuli vähän semmoisen niin yllätyksen, että ihmiset olivat, että vau, että nyt vähän niin erilaisista. Hmm. No, mitä sitten niin kuin assyrialaisista ei oikein paljon puhuta, ainakaan itse en ole huomannut, että mediassa puhuttaisiin melkeinpä niin kuin ollenkaan. Joo. Että osaatko siitä sanoa enemmän, no tyhmä kysymys varmaan osaat kuittaa, että myöskin se tausta löytyy. Siis, että mitä Suomessa esimerkiksi, niin onko assyrialaisia, kuinka paljon ja miten niin kuin muuten vaikka Pohjoismaissa tai, ja minkälainen yhteisö assyrialaiset on? No siis, Se on niin hauska, koska me monesti ollaan jääty niin kuin muiden varjoon tai sille, että kun me tullaan maista, esimerkiksi Irakista, Syyriasta, Iranista, niin mehän niin kuin tullaan Irakin kansalaisina, mutta meillä jää varjoon se, että meidän etnisyys tai niin kuin jää muiden ulkomaisten kanssa varjoon se. Ja siis assyrialainen on niin kuin maailman vanhin sivilisaatio, ja me ollaan muinaisesta assyrialaisesta valtakunnasta alun perin, me niin kuin muinainen Mesopotamia. Me ollaan niin kuin 2500 vuotta ennen ajanlaskua eletty ja siellä niin kuin pelätä se sivilisaatio alkoi sieltä, että monet historiantuntijat tietää se. Ja Suomessa tällä hetkellä meitä on 300, okay, josta suuri osa on Oulussa. Joo. Miksi just Oulussa? Hauska kysymys. En tiedä, se varmaan jotenkin, miten se sanoisi. En itse asiassa tiedä, että varmaan ehkä se, että kun on tullut Ouluun aina, niin kun ne 300, jotka myös on täällä, niin jotenkin myös on sukulaisia toistensa kanssa. Yleensä mitä ollaan haluttu just sukulaisten luo, että on saatu eka tulla vaikka jonnekin Turkuun, niin sieltä siirtyä Ouluun lähemmäs vaikka sukulaisten luo, koska SLS kulttuurissa semmoinen yhteisöllisyys on tärkeä, että perheen kanssa pitää olla, serkut on niinku veljiä, sedät on niinku isiä ja tälleen, että meillä on semmoinen yhteisöllisyys. Ja SLS niinku elää tosi paljon diasporassa. Eli niin kuin sekaisin ympäri maailmaa, just nimenomaan kaikkien sortamisen takia ja tämmöisten takia. Ja itse asiassa nyt on aika aiheeseen kuuluva, että kun S-läiset 1915-24 tätä kuuta tehtiin kansanmurha, joka jäi, niin kuin, se oli armenialaisten kansanmurha, mutta sinne varjoon jäi niin kuin kreikkalaisille tehdyt ja S-läiset. Eli se oli, kuuli 1,5 miljoonaa, tai tapettiin 1,5 miljoonaa armenialaista, noin 1 miljoonaa S-läiset ja noin 1 miljoona kreikkalaista. Se tunnetaan nimellä armenialaisten niin kansanmurha, mutta se, on, niin kuin, se kohdistui myös assyrialaisiin ja kreikkalaisiin. Ja se oli ottomaanien valtakunnan tekemä. Ja se oli just semmoista, se idea siinä oli etninen puhdistaminen. Jaa. Että haluttiin puhdistaa pois. Ja siitä lähti semmoinen, että porukka lähti niin kuin, siirtymään pois muun muassa Venäjän alueelle ja Armeniasta Turkkiin ja ympäri maailmaa. Ja siitä lähti aina niin kuin, meillä on tehty niin kuin esimerkiksi tehty jotakin terrori-iskuja sun muita meitä kohtaan, niin ihmiset on vaan muuttanut pois sieltä. Että suuri osa nyt S-läisten yhteisöstä asuu niin Ruotsissa, näitä Yhdysvalloissa, Ruotsissa ja sitten myös tuolla Saksassa. No nää kerrot, että Irakissa esimerkiksi, niin teidän kirkko on kuoppa. Se oli mulle niin kuin outo ajatus. Siis kun on, suuri osa niistä on niin kuin tuhansia vuosia vanhoja. Joo. Elikkä ne on rakennettu niin kuin kallion, tai se vuore. Teillä on isoja kirkko, missä on risti isästi siis siellä. On Irakissa semmoisia, ne on rakennettu nykyaikana, niin kuin, näillä vuosisadoilla on rakennettu, joo, mutta siis se, että katsoa minkälaista on pitänyt olla kirkko ennen, koska ennen vähän niin kuin piti käydä piilossa. Sille, että ei sano niin kuin silleen, vähän niin kuin. Ei saa tehdä iso, niin että se oli vähän niin kuin kalliorakennettu, piti niin kuin silleen kumartua ja mennä sisälle. Joo.
tuli tosi pieni ovi, että ei varmaan niin minä tai sinä varmaan mahuttaisi siitä ehkä nykyään, että se oli tosi pieni ovi. Ja sitten sä meet ja sitten menet sen sisälle ja ei sitä usko, että se on niinku semmoinen kirkko, että se on ihan perus, että siellä on niinku vaan seinä ja se niinku semmoiset kiviseinät ja sitten saattaa olla yksi risti. Ja se on ollut semmoista tosi, niinku se on ollut semmoinen, että kun mä itse en ole niin uskoinen, mutta kumminkin se on ollut meille äsyräiset tärkeä, että se on ollut semmoinen paikka, mihin me kaikki ollaan voitu kokoontua ja käydä keskustelua keskenään ja puhua keskenään. Se on vähän niin kuin meidän turvapaikka siellä, niin me ollaan pystynyt turvautumaan. Ja silleen niin kuin, ei ole ollut mitään muuta kuin se usko vaan niin äsylaisille, mikä on pitänyt heitä vähän niin kuin järjissään. Joo, no voin kuvitella se muu ympäröivä yhteiskunta ja sitten, että on tavallaan muslimit, jotka sitten, no siis kyllähän niin kuin länsimaissa puhutaan, että muslimit on tosi suvaitsevasta porukkaa, mutta sitten jos mennään Lähi-Itään, niin jotenkin mä ehkä kyseenalaistan se ajatuksen, että kuinka helppoa vaikka kristittynä on asua Lähi-Idässä tai jesidinä tai jossain muussa, että itse pitää jatkaa, mutta mä katson vaan, että tää on vielä päällä. Niin ei koskaan tiedä, milloin se katkaisee sen poissa. Joo, on se vielä päällä. Joo, että siis niin kuin, mitä vaikka, kun oot, sun suku on sieltä kotoisin, niin uskotko, että jotenkin, mitä pitäisi tapahtua islamille, jotta muslimien ei tarvitsisi tulla pakoon omia lähtömaitaan ja omaa veretsä uskontoaan ja niitä hirveyksiä, mitä siellä tapahtuu? Tuntuu, että miksi se menee niin päin, että jos on rauha uskonto, niin miksi ne kaikki tulee kristittyihin maihin? Se on hyvä kysymys. Siis, no... En osaa itse sanoa tarkasti, että niin kuin, tietenkin silleen, niin kuin, uskontohan on jokaisen ihmisen oma asia. Että silloin kun sen pitää sen omana asiana, se voi häiritä kettä. Mutta mä lähtisin siitä, että varsinkin Lähi-Idässä mä huomannut se, että ei investoida niin kuin nuoriin tosi paljon. Keskitytään enemmän vanhempiin ihmisiin. Sen mä huomannut, että siellä on hallituksessa niin kuin vanhoja ihmisiä tai esimerkiksi katsoo jotakin, niin suku saattaa vaihtaa aina. Niin kuin, presidentiksi saattaa tulla semmoinen, jonka isä on ollut presidentti, ja sitten se tulee presidentiksi. Se on tosi väärin. Se ei uudistu uusien ajatuksien myötä, vaan se vaan sitä jatkumaa ikään kuin suvun tai joku vanhan vallan ikään kuin jatkumaa. Ja siis nykyään, mitä mä huomannut, tosi moni nuori oikeasti niin kuin haluaa, että siellä olisi hyvä tilanne, olisi samanlainen mitä Euroopassa, mutta kun ei uskalla sanoa mitään, kun se vanhempi sukupolvi, ne on niin semmoisia konservatiivisia ja semmoisia, että pitää perinteistä kiinni ja tälleen, eikä halua elää niin nykymaailman kanssa tai silleen, että ei halua hyväksyä sitä, että maailma muuttuu. Niin siksi moni nuori myös lähtee sieltä pois. Ja niin kyllähän siellä suuri osa sieltä lähtee karkoon, niin on ne hyviä ihmisiä, mutta se, että et sä voi korjata sitä tilannetta silleen, että nyt tulee iso porukka, että mun mielestä se tilanne pitää korjata siellä. Ei tulisi sitä tilannetta, että ne tulisi niin porukka. No mutta mistä johtuu sitten se, että Irak ei ole valmis vastaanottamaan omia kansalaisiaan takaisin, niin osaatko siihen sanoa mitään niin spekulaatiota tai analyysiä? Uskoisin, että suurin osa niistä on rikollisia, siksi ne ei ole ottaneet takaisin. Meinaatko? No siis, tämä on vähän semmoinen ristiriitainen kysymys, koska kyllähän nyt jos ne vaikka esimerkiksi tulisi takaisin Irakiin, niin kyllähän ne tunnistettaisiin heti niistä. Ja se myös sekin, että se olisi taakka myös Irakin valtiolle. Esimerkiksi suurin osa, tai niin kuin, jotka lähti Irakissa, oli semmoisia, jotka kuului semmoisiin niin pien armeijoihin tai semmoisiin niin militioihin, missä niin kuin, se oli, niin ne, jotka sotii esimerkiksi ISIS:tä vastaan ja tälle, niin siellä oli semmoisia niin eri niin armeijoihin, kun ne ei ollut niin Irakin armeijan kuulunut. Siellä oli erilaisia niin armeijatyyppejä, joita niin ihmiset itse oli niin kasannut. Niin ne oli lähtenyt karkuun. En mä tiedä, se vähän niinku ne on, sanotaan, että jos Suomesta lähtisi rikolliset pois, niin eihän ne niinku halua takaisin niitä. Niin. Niin Irakin valtiolla on varmaan välttämättä sama homma, että ei ne halua niitä takaisin tai sille, että se olisi taakka myös sekin. Ja vaikka ei olisi rikollisia myös sekin, että kun ottaa vastaan, että sekin on taas iso prosessi, että esimerkiksi jos niille ei paperit tai mitään, niin hakee ne uudet ja tälleen. Niin. Niin. Se on, siis ne varmaan huomautaisi tosta, että miten nuo maat toimii. Että... Joo. Aivan, siis tuntuu vaan niinku aivan uskomattomalta, että miten jossakin voi olla siis sillä tavalla, että hallinto on noin korruptoitunut mitään muuta. Tuntuu vaan ihan käsittämättömältä. Siis joo. Siis mä halusin just niinku tuua esimerkiksi äsyläisille esille, niinku, kun me ollaan jääty tosi paljon muiden varjoon. Siis on meidän en mä kuule teistä oikeastaan melkein niin, ikinä. Ainoastaan historiankirjoissa. Mä vähän niinku arvasin, kun sä olit joskus tullut meidän Merikosken lukioon puhumaan sitä pakkorossista. Ja mä silloin niinku tykkäsin siitä, mitä nää puhut. Ja sitten kun mä näkkisin, niin mä haluaisin vaan sanoa sulle, että esimerkiksi nyt äsyläisten populaatio, noin arveilla on ollut 3-4 miljoonaa. Ja nekin elää diasporassa. Eli ehkä 600 000 tällä hetkellä elää Irakissa. Meitä oli ennen 3000 vuotta sitten arvioitaan olleen 300 miljoonaa. Kansanmurheen kautta ja kaikkien niin kautta, kun ihmiset on muuttanut pois. Ja
joka on alkanut niin kuin sekaantumaan niin kuin muiden maiden kanssa ja tälleen, niin sitten ihmiset on kadonnut. Että saattaa olla niin kuin alun perin niin Mesopotamiasta, mutta sitten taas niin kuin on silleen monta vuotta elänyt jossakin muussa maassa, että se on kadonnut se kieli ja tälleen. Että ja esimerkiksi se, että me ollaan niin kuin, se on myös väärin, että kun meitä mietitään Irakin kristittyinä tai Syyrian kristittyinä, että Syyriassa oleva kristitty ja Irakissa oleva kristitty on melkein täysin sama, koska me ollaan molemmat assyrialaisia, me puhutaan samaa kieltä, me ollaan vain semmoinen etninen ryhmä, joka on hajaantunut ympäri Lähi-Itää. Ja se on aina tullut meitä yhteen. Se niin kuin, kun meitä sanotaan esimerkiksi kristityksessä, me ollaan niin kuin vanhempia kuin kristin usko. Että Jeesus puhuu niin kuin, silleen aramea, mitä me puhutaan, ainakin arvellaan, tai siihen aikaan ihmiset puhuu hebreaa ja aramea, niin me puhutaan aramea. Että ei me niin kuin, silleen kristiuskolla, ei meitä niin kuin, ei auta, että me tunnustetaan niin kristin, vaan enemmän silleen etnisillä. Niin kuin, koska ensinnäkin Assyria oli ensimmäinen sivilisaatio, ja sieltä on lähtenyt muun muassa matematiikka ja fysiikka. Mun oma fysiikan opettaja sanoi mulle joskus, niin kun mä olin ihan silmät auki, kun se näki mut tälleen. Sitten se kysyi mulle, että mistä päin mä olet. Mä sanoin, että Irakista vaan, että ootko nää assyrialainen. Mä yllätyin, että eka kertaa joku tunnisti, se laittaa, että mä en niin teikäläisesti tiedä, että mä opetan alla, tai niin mun ala perustuu siihen asiaan, mitä te olette joskus 3000 vuotta sitten kehittäneet. Että kun pyörähän sieltä on alun perin ja algebrat sun muut. Joo, se on kyllä. Niin sitten niin harmittaa, että ihmiset ei vähän niin tunnista meitä tai sille, että... Niin. Joo, jännä yhteys. Siis, ja kun länsimaat on pitkälti kristittyä valtiota, että kuitenkin, siis, ja itsekin jonkun verran perehtynyt tuohon kristiuskon historiaan, niin tosiaan mullakin on se käsitys, että Jeesus nimenomaan puhuu aramea. Ja se on sun äidinkieli. Joo. Se ei ole mun äidinkieli. Se on, että niin kuin, aika huikea. On. Ja, mutta mä kuitenkin samaan tota, niin Jeesukseen uskon. Että... Joo, siis se on. Ja sitten meillä on niin kuin, se uskonto sekin, että miksi se on ollut tärkeää, että just se, että me puhutaan samaa kieltä, mitä Jeesus puhuu, niin se on ollut iso osa meidän kulttuuria, se kristinusko. Että sen takia, että se on pitänyt meitä vähän niin kuin monet ihmiset, että niillä on lähtenyt järkiin niin kirkkoilussa, vähän niin se pelastava. Koska se varmaan aika paljon just syrjintää ja semmoista vainoakin ja vaikka mitä, ja sitten nämä vielä nämä massatelotukset, kansanmurhat ja muut. Että. Niin. Mutta täytyy kyllä sanoa, että niin kuin, jotenkin vaan sunkin story, mikä nyt kerroit, että se vaan jotenkin korostaa sitä, että me ei voitais olla naiveja. Ja meidän pitäisi miettiä just sitä, että entä jos sitten, kun me määritellään vaikka jotain kiintiöpakolaismääriä ja muita, niin miksei niitä voi jakaa sillä tavalla, että jos otetaan kiintiöpakolaisia, niin eikö semmoiseen niin kuin maan, jossa on samanlaiset arvot ja vaikka samanlainen uskonto, eikö niitä pitäisi suosia ensisijassa? Ja sitten kun me tiedetään kuitenkin vaikka, että teilläkin on moni ollut siellä aika kovassa paineessa, että miksi taas sitten, mä oon sitä miettinyt itse, että miksi muslimimaat ei ota muslimeja? Koska nehän integroituisi heti. Niillä olisi heti moskejat, niillä olisi vielä, ja vaikka ei olisi arabia äidinkielellä, niin kuitenkin monet opiskelee Koranin takia arabiaa ja muuta. Mm. Että ne integroitumismahdollisuus olisi niin paljon nopeammat, että miksi me ei tälleen niin loogisesti ajatella vaikka esimerkiksi hädän ja auttamisen suhteen, vaan nyt me niin kuin ristiin sekoitetaan niin kuin mahdollisimman vaikeasti toteutettavalla yhtälöllä tätä auttamista. Ja sitten vielä erittäin kustannustehottomalla. Että tosi hämmentää, mutta esimerkiksi sun story mun mielestä niin kuin just aika hyvin kertoo sen, että miksi sitä pitäisi muuttaa semmoiseen vastuullisempaan suuntaan. Siis sehän just, että kun esimerkiksi sanotaan ihmisille, että miksi vaikka te otatte tämmöisten ihmisten sijasta, niin vastalauseen tulee se, että et nämä voi sanoa tuolla tavalla, että kaikki on ihmisiä. Totta, kaikki on ihmisiä, mutta muista se, että kaikki ihmiset ei ole samanlaisia. Että kaikki ihmiset ei ole kasvanut samanlaisissa olosuhteissa, kaikki ihmiset ei ajattele samalla tavalla. Että totta kai, niin kuin munkin mielestä, kaikki ihmisillä niin kuin samat oikeudet pitää olla. Ja että täällä on sama mahdollisuus, mutta tietenkin jos sulla on niin kuin semmoinen tausta tai semmoinen, että sä saatat tulla riski, niin ei niin kuin, en mä lähtisi sille ottamaan sua tänne. Ja sitten sekin myös se, mitä sanoit, että miksi muut maat ei halua esimerkiksi sanotaanko Saudi-Arabia tai miksi ne otan vastaan, vaikka on paljon resursseja. Me tietää jo etukäteen paljon se kustantaa ja minkälaista porukkaa sieltä tulee. Että ei nekään ole tyhmiä, kun ne sanoo, että ei ne halua ottaa. Ei ne mitenkään, niin kuin, kyllä ne niin kuin tietää, että miksi ne ei ota. Mutta mun mielestä vähän niin kuin Eurooppa ja nämä muut maat, niin kuin semmoisia sinisilmisiä vähän niin kuin ei katsota sitä todellisuutta. Että jos miettii, että naapurimaa ei halua ottaa vastaan, niin mieti sitten, niin, että miksi joku Eurooppa ottaisi vastaan esimerkiksi. Mutta kun täällä pelätään sitä, että siis sekin ärsyttää tosi paljon, kun ihmiset pelkää sanoa, mitä mieltä ne on, koska heti tulee semmoinen vastaavasti, että nämä voi sanoa, että tulee, sä oot rasista. Miksi? Ei se välttämättä tarkoita sitä, että jos puhuu vaikka kriittisesti maahanmuutosta, että on niin rasisti. Se voi olla vaan todellisuus, että niin kuin, varsinkin tuommoinen maahanmuutto,
niin laittomasti tulee tänne esimerkiksi ilman papereita, ei virallisesti. Ja siis, maksaa salakuvat siis, tälle. Se on niin vaikea prosessi Suomelle ja se maksaa paljon esimerkiksi. Ja se myös syö pois sen mahdollisuuden niitä, jotka haluaa tulla tänne virallisesti esimerkiksi YK:n kautta. Kun monet YK, jotka laittaa paperit YK:hon, ne saattaa kestää 3 vuotta, 4 vuotta, 5 vuotta, 6 vuotta, koska ne paperit on päällekkäin ja sieltä vaan otetaan yksi lappu, että ei tämä perhe esimerkiksi. Sen takia, että niin kuin, monet saattaa pahoittaa mielen siitä, että mä niin kuin puhun tällä tavalla. Mutta mä uskon, että siis ensinnäkin olet ihan hullu rohkeet, että puhut näistä asioista, mutta mä sanon näin, että kun sun kaltaiset tyypit, jolla on ne verkostot, jolla on se kulttuurituntemus, joka oikeasti tietää näistä enemmän, joka pystyy lukea näillä eri kielillä niitä asioita sieltä maailmasta, kun tämmöinen tyyppi, vaikka oletkin muuten täysin suomalainen, mutta sulla on olemassa tämä kulttuurituntemus, kun nää kerrot näistä asioista, mä uskon, että se voi hälventää monen sellaisen ihmisen jotenkin ennakkoluuloja, jotka ajattelee, että kaikki tulee vaikkapa samanlaisilla taustalla tai että joku, joka on oikeasti rasisti, että vihaa ulkomaalaisia lähtökohtaisesti. Tai vaikka, että jos joku ei näytä nyt semmoista stereotyyppiseltä suomalaiselta, niin vihaa sitten siinä tapauksessa häntä. Eli vaikka tämmöistä, niin kuin miltä toinen näyttää. Että kun nämä omilla kasvoilla kerrot näitä asioita, niin jotenkin mun mielestä näitä me tarvittaisiin, näitä storeja, näitä järkeviä näkökulmia paljon enemmän, että itsellä välillä meinaa mennä järki siinä, kun itse tämmöisenä me ollaan molemmat valkoisia, mutta tarkoitan tällä ei suomalaisella perinteisessä mielessä, mitä me ollaan. Ja sitten taas, niin kuin, et näistä pitää paahtaa niin kuin joka päivä näistä asioista ja rautalankaa vääntää. Ja sitten meikäläistäkin on kyllä se rasistileiman saanut, mutta että, niin kuin, en mä välitä, koska loppupeleissä ne tavoitteet meillä pitää olla kirkkaana. Eli se, että maailmassa oikeasti auttaisi hädänalaisia ja samaan aikaan vielä varmistetaan se, että me ei niin kuin riskeerata joidenkin turvallisuutta, vaikka mitä Oulussa on tapahtunut, niin tai jotain aivan ennenkuulumatta, että ei edes ikinä uskonut, että näin voi tapahtua, mutta että näitä storeja, mitä esimerkiksi itse kerrot, niin niitä pitäisi saada paljon enemmän sun kaltaisten ihmisten kautta myöskin ulos. Että sillä voi olla tosi iso muutos. Että sen jälkeen mun mielestä voi niinku tämmöisten naivienkin ja sinisilmäisten ihmisten niinku oikeasti ajatukset herätä. Siis sehän on, että siis ihminenhän on niinku luonteeltaan ennakkoluuloinen. Ihan sama, että niinku sä voit, niinku, ei se tarvitse olla niinku mitenkään semmoinen rotuasia tai joku tämmöinen, että esimerkiksi jos sä näet jonkun ulkomaalaisen, sä teet ennakkoluuloista, se voi olla ihan kuka vaan ihminen. Esimerkiksi sä näet vähän hassumman näköistä, että joku on pukeutunut vähän hassummin tai sille saattaa näyttää, että esimerkiksi hän on alkoholista ja tälleen. Tietenkin ihminen tekee heti päässään ennakkoluuloja. Mutta mun tärkeä asia on se, että käy keskustelua. Kyllä. Että se on tärkeä. Kyllä. Se että niin esimerkiksi jos vaikka sä esität jonkun mielipiteen, se kuulostaa vähän ristiriitaiselta tai silleen niin sanotaanko just se, että sä puhut vaikka kritisoivasti niin kuin maahanmuutosta, niin ei heti niin ajattele sille, että hei, tää on rasismia tai sille, että tää on rasisti. Ei, että no, okei, niitä kysyy, että mistä tää näkökulma tulee. Että se voi olla joku muu syy kuin se rasismi siihen, niin kuin, että sä kritisoit sitä maahanmuuttoa. Että se mua ajattelee, kun monesti ihmiset niin leimaa heti niin rasistiksi tai tälleen. Että kun, niin kuin ensinnäkin, jos haluat oppia jotakin, niin kuuntele eka ja sitten kommentoi ja käy keskustelua sen ihmisen kanssa. Ja, tai niin kuin, jos sä yrität vaikka muuttaa hänen mieltä, niin kannattaa keskustella. Ehkä voit muuttaa hänen mieltä ja oppia jotain. Tai sitten sä voit oppia jotain ja sunkin mieli voi muuttua siinä asiassa. Että niin kuin, monesti kannattaa tehdä semmoinen oma tutkimus siitä asiasta. Kyllä. Ja mua esimerkiksi mua rassaa tosi paljon jutella jonkun siis oikeasti rasistin kanssa, semmoisen, joka on silleen, että koska olet tummaihoinen, niin sen takia olet persi. Niin, mua niin rasittaa jutella semmoisen ihmisen kanssa, mutta loppujen lopuksi kyllä mun täytyy allekirjoittaa tuo ajatus, että se ainut tapa, millä tavalla voidaan oikeasti muuttaa vaikkapa hänenkin ajattelua on silleen, että hänet haastetaan, niin sit kerro vaan, mitä mieltä sä oot, kerro vaan. Eli niin, tavallaan ne asenteet tulee ensin näkyväksi, ja sitten kun ne on näkyviä, niin sitten voidaan heti haastaa ja argumentoida kumoa. Sitten mä oon kysynyt, että no entistä semmoinen, joka vaikkapa syntyi täällä Suomessa, hänellä on tummaihoinen isä, valkoinen äiti. Tämä lapsi, joka syntyi Suomessa tämmöiseen perheeseen ja on nyt 30-vuotias. Ja hän toki puhuu englantia ihan älyttömän hyvin, mutta ei mitään muuta, suomea ja englantia. Niin ootko sitä mieltä, että tämmöinen ihminen pitäisi lähettää jonnekin täältä? Ja sitten se on vaan sille, että siis hän ei edes tiedä, miltä omassa kotimaassaan näyttää, hän ei osaa puhua muita kieliä, mitä siellä puhutaan, että ihan kuin oikeasti olet laittamassa se sinne ja millä perusteella. Ja sitten tavallaan me päästään jälleen, niin kun se ihminen hoksaa, että niin totta, että ei se ihon väri ole se pointti. Että just näitä ajatuksia pitää pystyä haastamaan, mutta se on ehkä, mitä olen huomannut, niin moni ei halua, että me mennään sille tasolle, että nämä ajatukset tulisi ensin näkyväksi. Moni haluaa, että ne olisi siellä piilossa, sananvapaus karsittaisi kokonaan, mutta sehän aiheuttaa vaan sen, että sitten ne perustaa omia yhteisöjä, omia keskusteluryhmiä, omia foorumeitaan, jossa ne itsestä taas radikalisoi sitä omaa ajattelua ja sitten tulee niitä väkivaltatekoja, natsit,
kaikki muut. Se on kaikki seurausta siitä, että oikeasti ei voida käydä sitä keskustella toisten kanssa. Siis sehän on just, että niin monet hyvät ulkomaalaiset jää niin muiden varjoon. Mm. Se on vaan ikävä fakta, että monesti me jäähän. Tai niin kuin, sehän just se on, että jos niin ulkomaalaiset tai joku ulkomaalaiset saattaa tehdä jotain, niin helposti lyödään kaikki hyväkin ulkomaalaiset siihen samaan kategoriaan. Mm. Mikä on harmillista, koska oikeasti suurin osa ulkomaalaisista täällä, esimerkiksi yliopistollakin, täällä on tosi paljon ulkomaalaisia vaihto-opiskelijoita, joista on töissä ulkomaalaisia. Mm. Ja nämä on vaan niin sille hyvä Suomelle, että nämä on semmoisia ulkomaalaisia, mitä sä haluaisit tänne. Mm. Mutta silloin, kun tänne tulee yli 16-vuotiaita ihmisiä ilman papereita, tai siis, mä oon sitä mieltä, että sä tulet tänne yli 20-vuotiaana tai yli 16-vuotiaana, ja sä oot kasvanut sun lapsuudessakin muualla, niin et sä koskaan pysty niin täydellisesti integroitumaan Suomen yhteiskuntaan. Et se olisi tärkeää, että tänne tulisi enemmän niitä lapsiperheitä, koska silloin, kun ne lapset kasvaa täällä, ne käy koulut täällä, päiväkodit täällä, kaikki saa koulutuksia täältä, samalla myös vanhemmatkin oppii lapsilta. Että minkälaista esimerkiksi koulussa on, koska eihän ne vanhemmat käy koulussa, mutta silloin kun lapset tulee koulusta kotiin ja sanoo äidille, mitä on tehnyt koulussa, mitä heille opetettiin, niin vanhemmatkin oppii siitä tosi paljon. Ja se on huomattu, että lapsiperheet integroituu paljon paremmin tänne kuin mitä esimerkiksi nuoret miehet, jotka tulee tänne asumaan. Tai 17-vuotiaat. Niin, 17-vuotiaat niin väitetään 17, mutta ei kukaan tiedä. Siis molemmathan esimerkiksi, jos otettaisiin hampaista esimerkiksi arviointi, niin heille molemmat menee yli 28-vuotiaaksi. Ja se on tosi epäreilu mun mielestä, että niitä tommosia ihmisiä tulee tänne ja niitä päästetään, sitten ne aiheuttaa ongelmia, niin eihän, mun mielestä eihän ne kärsi siitä, vaan me kärsitä, että se näkyy enemmän meihin, koska esimerkiksi nyt minä, jos mä oon valmistunut ja mä haen töihin, ja jos ihmiset on saanut semmoisen näkökulman ulkomaalaisesta ja ulkomaalaistaustaisesta, niin eihän ne niin esimerkiksi halua työllistää välttämättä, jos on vähänkään semmoinen työnantaja, joka ajattelee. Sinä erot kärsii heidän takia. Nimenomaan, että se. Ja sitten myös sekin, että ässyläisillä on ollut tosi semmoinen, että meillä on tosi tärkeää, että opiskelee tai tekee työtä ja kunnioittaa sitä maata, missä on tai mikä on ottanut huostaan. Elikkä sen takia, että meillä niin ässyläisikulttuurissa on ollut semmoinen, että kunnioita ensinnäkin sitä maata, missä otin sen lakia ja sen ihmisiä ja tee parhaassa siellä. Että aina silloin, kun mun isä tuli tänne, niin se ei se viittynyt. Se, kun mehän näytettiin, että tänne mennään Kelaan ja tänne mennään sosiaalitoimistolle, niin häntä niin kuin suoraan sanottuna hävetti, koska meillä on aina ollut semmoinen tapa, että me käymme töissä, tai silleen, niin kuin, se on ollut aina kuullut meidän kulttuurit tätä töitä. Niistä mun isä heti haki töitä täältä. Ja ensimmäinen työpaikka, mitä saa, oli oikeastaan Oulun yliopistolla niin työharkkana tuolla keittiössä. Tiskas astioita sun muita, ja sitten hän itse siitä niin kuin, kävi töitä. Ja, niin kuin, perusti yrityksiä sun muita, että ollaan ihan hyvin eletään Suomessa ja tälle. Että silleen, että moni, joka puhuu mun isän kanssa, yllättää, että semmoisen ulkomaalaisia on täällä. Ja on niitä montakin, jotka täällä on. Joo. Laadullisesti parempaa maahanmuuttoa, niin siellä kyllä ratkaisi montakin asiaa. Mutta nyt me ollaan keskustellut niin pitkään, että mä en sua enää häiritte, mutta oli oikeasti mahtavaa, että olit valmis kertoa myös kameralle niitä ajatuksia, mitä kerroit tuolla, että niin kuin arvostaa ihan hullun paljon. Ja toivon kaikkea hyvää sinulle ja myöskin koko assurialliselle yhteisölle täällä. Kiitoksia. Ja toivotaan, että media voisi nostaa myöskin näitä juttuja enemmän esille. Mä en ole kyllä assurialaista nähnyt melkein mitään. Mä en oikeasti niin tosi paljon apua assurialaista, niin ne on tosi pulassa. Niin nyt varsinkin Syyrian tosisällissä jotain, mitä tapahtuu, niin siellä niin kärsii eniten niin kristityt mun mielestä. Kristityt, koska, joo. Koska siellä niin sä voit kuvitella, että sä oot eri uskonen ja tälleen. Ja sitten, niin kuin, vähän mitä saksalaisiakin tapahtui natsi-Saksan aikaa, että kaikki talot laitettiin sillä, kirjoittiin juude. Tai jos oli vaikka juutalainen yritys, niin juude. Niin nämä samalla tavalla sitten poistettiin taloista ja merkitettiin niin arabialaisella N-merkillä. Se oikeasti. Joo, eli se tarkoittaa Nazaria niin arabian kielen niin kristitty, mutta se on vähän niin halvaava sana kristityille. Joo. Niin N-merk, arabialaisella N-merkillä spreimaalattiin talo. Vähän niin kuin mitä Natsi-Saksassa tapahtui juutalaisille samalla tavalla. Ja joko joutui maksamaan niin sitä veroa. Tai sitten lähtemään karkuun ja tälleen. Se on ollut periaatteessa meillä vuosisatoja tolleen tuo tilanne siellä. Ihmiset on vaan kyllä sitten lähtenyt karkuun sieltä ja sitten monet meistä on niin integroitunut niin muihin maihin. Ja moni ei osaa puhua enää arameaa, kun ne on elänyt niin pitkään muissa maissa. Yeah. Et se, että ne tarvitsee oikeasti puhua tosi paljon. Että semmoisia ihmisiä, jos tulisi tänne enemmän, niin kyllä mä uskoisin, että se olisi hyvä. Koska ei vaan sen takia, että sanoa, että itse on ässyläinen, mutta mä uskon just siihen, että koska meillä on tosi semmoinen länsimäinen kulttuuri kanssa. Joo, ja tää oli kyllä niin hyvä keskustelu, että mä lupaan, että me pistetään kokonaan YouTubeen. Että ei niin sanotusti vaikka Instagramiin ja
Facebookin, IGC menee se minuutti ja sitten Facebookin joo. kanssa, niin siellä on aina se lyhyt pätkä, joku tavallaan mainos siitä, niin tämän, mun ei tarvitse tästä niin kuin leikata YouTubeen yhtään mitään pois. Tämä menee kuule sellaisena. No, niin. Kaikki mitä haluaisit kertoa ja muuta, joo, niin kiitos, saat ne sinne sitten, että oikeasti arvostaa, että tulit. Mä haluan nimenomaan antaa erilaisille ihmisille sitä ääntä, että semmoisia mitä ei kuulu, niin koska moni taas sitten ei tee sitä, että ne aika paljon katsoo, että mikä näkökulma valitaan, ja varsinkin media. Toimittajat valitsee niin tarkkaan, että minkä ne antaa tulla niin kuin näkyville, että nyt tuli tämä, mitä sanot. Mä kiitän tosi paljon tästä tilaisuudesta. Mä arvostan sitä, että sä niin pysähdyt ja niin kuuntelit, että mitä mulla oli sanottavaa, koska oikeasti meitä ei niin tiedä ollenkaan, ei kukaan silleen niin tunnista meitä, että me jää vähän niin siihen varjoon. Tai silleen, että meikä arvostaa tosi paljon, että sä niin pyysit tätä haastattelua muuta, että totta kai mä suostuin. Että joo. Toivottavasti ihmiset katsoo paljon tätä ja myöskin kannattaa jakaa tätä sitten eteenpäin, että tämä menee muidenkin tietoon. Onko sulla muuten itse jotakin, haluatko nyt sulla muuten chanssi, haluatko mainostaa jotain kanavaa tai IG-tiliä tai jotain? Tai siis ei sun tarvi, mutta jos haluat, niin tuli mieleen, että voit sanoa senkin. No se vasta on Tyykkönen seuraava. Eikö mä ajattele, että sulla olisi ollut, mutta hei, jos haluatte jutella tämän tyypin kanssa, jos joku toimittaja kiinnostuu, niin tässä on oikeasti, mä voin vielä ottaa kontakti milloin tahansa, niin ottakaa yhteyttä. Toki ei voi luottaa, että miten valtaminen toimii, mutta jos ottaa yhteyttä, niin me siis valitetaan. Totta kai. Joo. Yes. Kiitoksia sulle aika paljon. Kiitos. Toivottavasti taisit vielä päällä. No. Yes.